loppuu elämästä moti. Sano, että moi moi häistimus. Moi moi häistimus. Ja tänään. Ja tänään. Tehdään jotakin jännää. Tehdään jotakin jännää. Mielestäni. Mielestäni. Konsta. Konsta. Ansaitsee. Ansaitsee. Mainostuloni. Muistatte varmaan viime joulusta tämän penkin. Mä haluan kokea tän vielä kerran, nostalgisoida miltä tuntuu istua tässä penkissä. Päästä mut pois! Ei enää ikinä. Pöydät on vähän kääntynyt ja mutta ei palaa sitten siihen. Mä oisin ottanut, että sä antaisit mulle edes hieromalla istua tähän. Sä voit kirjoittaa sen pukille joululähdistä. Kato, joulu tuli ajoissa. I remember Christmas as a child. Waking up to all those mountains. Viime jouluna sä annat mulle joulukalenteri, niin nyt sä saat silimausta seosta. Miten tämä liittyy jouluun mitenkään? Se oli vielä hyvä kalenteri, se oli Kinder-kalenteri. Ei ollut. Sili ei liity mitenkään jouluun, sä et laita tuota teppää mikään. Se oli ryhmähalu. Saat niin, ihan vitu hyvä. Niin, ja miettikö mitä tämä on? Tämä on Meira. Vähän joulumieltä. Mä kaajan sut muuten. Miksi mä en saa? Mä kaajan sut. Pitää luullakaan, että mä en pysty catch these hands, vittu. Näytät mukaan. No annat mulle läpinäkyvää teippiä. Sitä kolme rullaa tuolla, mä tiedän. Annakko näistä läpinäkyvää teippiä? Vitu hullu. Siis tää ajos tää paita. Hyvä. Ei helvet, joulun pilalla. Nosta mut ylös. Mä nostas heti, kun tää on teipottuna sun kätteen. Noniin. Siitä joulumieltä. Punainen on jouluväri. Noniin, hei. Olli. Mitä? Kai sä tiedät sen, että jos ei oo kiltti, niin ei saa lahjoja. Sä just revit mun paija. Ymmärrätkö sä, miten tuhmasti se on tehty? Vittu, kato, mitä nää oot saanut aikaa. Wow! Mitä vittua nyt meidän sit tehdä? Nää kaajat mut. Mä tukehan mun. Mä käytän mut. Sitten mennään. Vittu, mitä? Luulitko nää olevansa kuin PT Vatanen yhtäkkiä? Sä oot kävelevä. Eminem. Musta tuntuu enemmänkin, että mä oon halvaantunut Eminem. Ai mitä vittua nää koetat mun lonkkaa saatana laittaa väärää sun. Terve. Mä oon vissiin tilannut mitään köyttä. Siinä luki siinä sun listassa. Eikä lukenut. Pukki sanoi niin. Pitut. No se on varmaan joku virhe, mutta ei mitään ennen tätä romaanin. Pukki on sadista. Jihaa! Jaa! Jaa! Jos sä saat piettää tän sun pään päällä siihen, kun mä tuun, sä saat yllätyksen. Jos ei, niin tulee rangaistus. Tuo on hullu tuo mies. Heppa Olli. Moraa. Hei. Sinne meni. Teippas aika kirjalle mulle tämän toisen käyntään. Tämä vetoketju... Vittuun tuo. Se mitään hyviä yllätyksiä mulle kuitenkaan on. Mitä meillä on? Meillä on chilimaustetta ja meillä on kaukosäädin tähän hierrotalaitteeseen. Vähän sinne öljynpoikasta sisään. Kyllä, kyllä, kyllä. Noni. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ja sitten mennään. Oi, ai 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 ai. Apua. Miksi musta tuntuu, että hieronta pitäisi kuulla tältä? Ai vittu. Ai. Oh my god. Vittu, tuli pelottavaa. Tuossa tuntuu niinku sä jäisit joku auto vaan ajaa hiljaa sun päältä. Meitä sä jää bussikaistaan, koska mä oon vähän niinku bussi. Miten tämä tuo joulumieltä? Viimeksi mä annan kuitenkin sille joulukalenteri. Miten paska jätkä voi oikeesti olla, että antaa chilimaustetta jouluna? Korvatunturille! Hymyilyttää. Et voidaan lähteä vaikka Uuteen-Seelantiin. Oota, ei toimi. Uuteen-Seelantiin. Matti, hei, myönnän lainaa 3KK maksuaika. Joo, täällä mä oon aina halunnut käydä. Olilla on kuitenkin hermaa istuun siellä, että sillä on kaikki varmasti ihan hyvin. Mihin me mennään sitten? Olisiko vaikka kämpillä? Pakko saapua sitten. Oi oi, herra jumala. Oh, mä saan tämän pois. Rane liikkuu, se on pääasi. Saisiko tuon peukalo? Oh, oh. Oi oi oi.
Nyt tuntuu niinku ois kyropraktikolla. Joo. Tältä se varmaan tuntuu. Joo. Joo. Ai ai ai. Mä nyt haluan tämän peukalon vaan täältä. Antakaa se hengittää. Ah, peukalo. Oh my god. Mä en oo nähnyt sua niin pitkään aikaa. Siinä se on. Miten sulla on mennyt? Kiitos oikein hyvin. Mä oon alkanut puhumaan mun omalle peukalolle. Vortit ovat auenneet. Seessa on aukene. Tää hierontatuoli on ihan perseestä. Tää on oikeesti niinku kidutuslaite. Mä oon kään pois. Ah! Kato, mä saan kään pois. Kattokaa. Oh my god. Ah! Käy vaan rentoutumassa vähäksi aikaa jossakin, niin sitten mä jaksan tämän toisenkin kään irrottaa. Oulu höyhtyä skeittiparkille. Joo. Me ollaan kampissa, tai kampiparkkihallissa tarkemmin sanottuna. Nyt lähdetään etsimään Ollille jotakin joululahjoja. Nyt voitaisiin repiä tämä tästä nyt. Hiljetti. Hei, se tulee. Se tulee. Oh, tää on oikeesti, tää on ihan helvetin kivuliasta. Mä en halua tehdä tätä. Pannaan tuohon jotakin rauhallista. Joo, nyt on rauhoittava tahto. Tarvisikohan Olli lisää jouluvaloja? Jos otettais tästä tämmönen. Tykkääköhän Olli näistä? Joo. Sille joo. Musta on aika vähän niitä jouluvaloja sinne, ottaa vähän lisää. Nyt ei kyllä, nyt on aika rajoitetut liikkeet, että nyt ei voi vettää mitään Erna-Hoskon bootikämppää tässä, mutta tota. Onneksi meillä on tuo aikakone kuitenkin, niin me voidaan katsoa treeniohjelmaa. Noniin. Yes. Noniin. Mulla ei lompakkaa mukana. Mitä sä näet tassuja? Voitko sä ostaa nää mulle? Mä maksan näin sulle mobiilipäissä. Siis legit. Mulla ei lompakkaa mukana. Mä olin palkan korotus. Olispa siistiä olla helikopterin lentäjä. Pääsis paikasta A paikkaan B aika nopia. Se mun puhelin olikin tossa. Näettekö te? Tossa. Tossa maassa. Mä yllä siihen. Mä pystyn kyllä puhumaan Sirille. Hey Siri. Uh-huh. What is my nickname? Haista paska. Pitäisikö ostaa uusi joulupaita, kun Olli hajotti se vanha. Tää on hyvä, että mä ostan kaikkea, vaikka mulla ei lompukkoa mukana. Mulla alkaa huumori loppua. Mitä vittua? Ei se lähe. Lähetäkään jälkeen kasinoon. Tiedätkö mitä, me mennään kasinoon. Kaikki kärsimyskalenterin mainostulot, niin mennään tänne. Kaikki tuuletaan tänne. Tykkäisiköhän Olli jossakin lautapelistä? Tää on hyvä. Sanon tää Ollille. Mä koitin laskeutua silleen nätisti. Saanko mä tämä pois? Oikeesti. Lähden menemään. Pistä itsesi pakettiin ja jaa somessa. Mä kerkesin tehdä sen jo Ollille, mut tehdään sitten. Oi ei! En mä pääse pois täältä. Positiivinen asia, että täällä on vetoketju. Niin nyt jos mä laitan sen vaan tähän pää päälle, niin sehän on vieläkin mun pään päälle. Oh my god. Viiänkö Ollille kukkia? Mitkä näytä siis? Monivitamiini. Toisaalta mä olisin kyllä ennemmin halunnut tämmösen Brain Blaster kalenterin. Toi on vittu. Tää on ihan sikasiisti. Kuinka se maksaa? Se on kovin yritys. Viiän tämän, se pääsee pois, kun sun syönyt jokaisen näistä. Siis mä oon ite asettanut itteni tähän. Mä ajattelin, että tää on erittäin rentouttavaa. Ollaan nyt tässä sitten. Vittu. Ehkä mä laitan nuo jouluvalot takaisin. Ne ehkä vähän piristää. Tätä vetoketju mukaan. Pannaan ne tänne taskuun. Jouluvalon pallot, niin mulla näkemään niitä, vaikka mä en edes katon niihin. Mä vien Ollille piparkakkuja. Siihen kuorrutteeksi majoneesia.
Tää on niinku ois hotelli aamupalalla. Täällä sitä meina on. Ai että. Mihinköhän se sainto oikeesti meni? Mä haluan, että se on aivan helvetin kauan. Mä en ihmettelis, jos sitten kun mä oon siinä iässä, että mun pitäisi päästä eläkkeelle, niin meillä ei enää oo eläkeikkää Suomessa, me ei päästä eläkkeelle. Mutta koirat pääsee eläkkeelle. Joo, otetaan vielä yksi sitten. Sitten mä pistän itteni herkkulakkoon, me ollaan syöty jo 4 näitä. Tää on siis ihan verrattavissa omaan sänkyyn. En kyllä muista enää miltä tää oma sänky niinku tuntuu, kun sitä on luvan täällä toimistolla 24/7. Kommentoikaa mätinokka, jos tykkäätte sianmädistä. Mäkään ainakin tykkään sianmädistä ja mä syön sitä vaan kerran vuodessa. Pitää hei olla kiitollinen siitä, että mitä on. Miettikää vaikka, että mulla on tätä After Eightia tässä. Vastuskohan Ollille viimeksi? Mä en jaksa tätä enää. Pystykö mä? No se pystyy. Vastaus on ei. Ai vittu. Ai vittu mun olkapää. Ai vittu mun olkapää. Sen mä niinku oon täällä. Mun niinku jalat on päässyt näköjään. Mä oon niinku päässyt melkein vappaaksi täältä. En sitten niinku lähellekään. Ai joo. Mä en jaksa tätä enää. Onko tuo I vai I juna Vantaalle? Oota. Teekö mitä? Ei mitään. Kaikkea sitä oppii, kun tässä vähän aikaa itekseen istuu lattialla, että hätämiikkokin saattaa olla illuminati. Mä halusin niin pahasti selälleen tällä hetkellä ihan oikeesti. Oh my god. Tää kyllä helpottaa jonkun verran, kun nuo jalat on vappana, niin mä pääsen vähän eri asentoihin, mutta se vaan vituttaa vielä enemmän, kun ne on vappana, mutta sitten mä siltikään pääsen ylös tästä. Fiksu jätkä. On kyllä. Kaiken puolin fiksu jätkä. On varmaan yliopiston käynyt mies. Se on itse käynyt vaan ammattikoulun LVI-asentajaksi. Ai jaa, onpa kumma. Tuo jätkä olisi varmaan päässyt koulussa pitkälle. Mitä nää teet? Ajan. Et sä voi ajaa jalka käytävältä. Täh? Se on laitonta. Ahaa. Ymmärrätkö? Siis tää äijä ajaa jalkakäytävillä tällä hetkellä. Meillä on nyt vetoketju tässä. Niin jos se konsta tämän vuosisadan puolella tulee tänne, niin mä oon valmiina kuuntelemassa, kun se tulee tosta ovesta. Ja sitten laitan äkkiä tämän tähän pään päälle. Niin mä saan yllätyksen. Hei! Vähän sattuu joka paikkaan, joka raajan kipiin. Vähän näyttää siltä, että vetoketjun palanen ei oo pysynyt sun pään päällä tätä koko aikaa. No mitä vittua, katoppa vaikka. Hei Olli, mulla on tullut tällä ruusuja. Oi jumaa. No hyvä. Joulukukkasi. Kyllä kyllä. Mut mä kävin ostaa uuden paijan, kun sä rikkoit ton vanha. Mitä vikkaa sinä vanhaa? Nää repäiset se. Ite pakotit mut siihen. Samanlaiset jouluvalot, jotka aina tiittämään vihaa näitä jouluvaloja. Vihaat jouluvaloja? Näitä jouluvaloja. Ei kukaan vihaa jouluvaloja. Näitä jouluvaloja. Miksi sä vihaat niitä? Kato näitä vittu. Mä pistän nää jouluvalot tähän, kun hiukset on vielä tarpeeksi värikkäitä. Ai vittu. Voitko laittaa vähän kirjemmälle? Muutatko nää tästä eksiin saatana savielokuvaksi yhtäkkiä? Tää on jouluelokuva. Mua ei vähän harmittaa sen, kun sä lähtis ja sanoit, että tää silmausta ei oo kovin joulune. Vastin sulle joulukalenteri. Eli tää Brain Blasters. Joulukalenteri on sun main mission. Mut sen lisäksi sä voit suorittaa halutessa sidequesteja. Ymmärsinkö mä nyt oikein? Mä pääsen tästä penkistä vege, kun mä oon syönyt nuo kaikki. Kyllä. Mä avaan sulle tää ykkösluku. Tykkääkö nää mulle kirpeistä karkeista? Jaa. Miksi tämmöten myö kaupasta? Mä ostin sulle monivitamiini nallekarkkeja. Nallekarkkivitamiineja? Mistä nää taustanut nuo? Viimeksi kun mä oon tommosia syönyt vahingossa, niin mulla tuli vähän höpöä oloa. Haluatko sä tehdä sidequestin vai pelata main missioni? Main missioni. Seuraavaksi täältä tuleekin raspapärry, elikkä vatumaku. Jää! Oliko se parempi? On! Aaaa!
Onko sä käyttänyt tätä hiertolaitetta? Oon. Oliko se hyvä? Ei. Sähän itse halusit tämän. Niin halusin, mutta se oli huono hankinta. Onko sä kokeillut kaikkia näitä? Oon. Esim. Alaselkä? Oon. Ei, pistä pois! Entä yläselkä? Pistä pois! Elä yläselkä! Pois! Pistä pois! Laita ne vittu pois päältä se! Se on pois päältä. Laita pois päältä se vittu hierota laite! Vittu rumpu ihan oikein. No ei oo! Ai saatana! Haluatko palata main questi vai side questi? Jos sä läpäiset side questi, niin täältä lähtee yksi karkki ilmaiseksi pois. Oikeesti? Kyllä. Sitten mä haluan tehdä side questi. Jos jollakin on tää kalenteri kotona, niin anteeksi näistä spoilereista. Pistä vaan video pois, jos et halua spoilereita. Jos jollakin on tuo kalenteri kotona, niin pahoittelut. Mä teen sulle piparin. Arvaatko jo kuorrutteen? Ärvätkö jo kuorrutteen? Tää on varmaan tämä paska, mikä mulla on käessä. Aivan oikein. Mutta jotta se tarttuu tähän, niin pitää ottaa vähän majoneesia. Hyi vittu. Noin, se on siihen hyvä kerros. Sitten siihen päälle vaan. Joo, ihan oman maan mukkaan valissa, jos maistuu. Eiköhän sinä. Eikö heti semmonen joulun fiilis oo? Ambabia. Anna tude. Ambabia. Äiti on opettanut sulle, että 7 kertaa pitää maistaa, niin voi sanoa, että tykkääkö. Joo, no mä oon nyt aikuinen ihminen ja mä voin tehdä omat päätökset, mä en tykkää tästä. Watermelon. Maistuu varmaan ihan vesimelonille. Mä epäilen, että tässä ei oo yhtään semmoista keinotekosta makua. Miksi nää jotkut on kirpeämpiä kuin toiset? Brain burners. Taas oli tämmönen herkku. Ei vittu. Onko kirpiä? Ei oo. Ei voi sanoa ennen sopibani. En mä pysty. Haluatko sä sidequestit? En mä pysty. Haluatko sä sidequestit? Joo. Okei, Olli valitsi sidequestin ja pääsee testaamaan lautapeliä. Kyllä. Elikkä säännöt on seuraavat. Laita sen suuhun ja sun täytyy selittää 3 lausetta mulle sillä, että mä ymmärrän ne, sä pääset sidequestin läpi. Myös leikkaaja voi arvata. Okei, hyvä. Saaraan. Saaraan. Keskeytään. Saaraan alakua flappitaululla. Saaraan alakua flappitaululla. Flappitaululla. Keskaa! Lainen onneni on alkua alfuuli. Alfuuli. Kulli. Mainen onneni on ampua ampulli. Mainen onneni on ampua ampulli. Niin. Hyövelin tympää ampuvälipala. Hyövelin tympää bambuvälipala. Huuhu asti. No ei nyt niin pahoja voi olla, anna maista yhden. Tää on paha kirpeä karkki, ei muuten ole. Aikuinen mies, syöt lasten karkkeja. Naamamutrulu. On vähän kirpeä, kun laittaa 5 suuhun. On näin aika kirpeä. Mä luulen nää semmosia niinku kirpeitä karkkeja, mutta ne on niinku oikeesti kirpeitä. No niin, Olli. Joo. Sulla on 1, 2, 3, 4, 5, 7 jäljellä. Mennäänkö main questia vai side questi? Side questi. Side quest. Okei, sun tehtävä on työntää nämä kaikki piparit yhtä aikaa suuhun. Hyvin menneen. Sulla on tikkari sinne kään, sama musiikka. Sinne meni. Tikkari on suussa. Vielä vaan nielasu. Yks kunno. Mä en vokana päästä menemään tässä. Ei mene semmoista ollut puhetta. Oli. Saa.